hyvää päivää. Mikä sun nimi on? Mä oon Roosa. Sä oot Roosa, moi. Jännittääkö? No niin, nyt olet ystävien seurassa. Unohda kamerat ja valot ja rauhoitu ja rentoutu. Mä voin tulla tänne pitää sua kädestä kiinni. Tiedätkö mitä? Mulla on joku väitte, että sulla olisi joku erikoistaito. Voi ei. Eikö sulla ole? Onhan mulla. Onhan sulla. No? Mä mietin, että onko tää se, että mä saan laulaa sille, että mä röyhtäilen. Tää kuulostaa ainakin siistiltä, paitsi vähän kuulottua. Onko sä näyttää sitä röyhtäilyä vai pilaatko sun laulusuorituksen, jos sä nyt röyhtäilet siinä? Saanhan mä tän jälkeen vielä sit laulaa. Tää menee niinku kuriositeettikerho piikkiin. Onko teillä biisitoiveita, joku semmonen... Anna sen soida. Saanko mä tähän semmosen rytmin? Saat. Mä voin tehdä sulle. Tää on tosi vaikee, kun tää on tämmöstä ryhmäpainetta. Tää on ryhmäpaine. Jonella pitäis olla ton bändin teepaita. Sitä. Mä en ikinä